Minä olen Siiri Koivula ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Tervetuloa seuraani tämän vuoden viimeiseen uutislähetykseen. Takana on todella vauhdikas vuosi ja alkavana vuonna 2024 tarjoamme jälleen hyviä uutisia lähetyksen joka perjantai, niin kuin on tehty jo 190 viikkoa peräkkäin. Mutta nyt lähdetään välipäivien mielenkiintoisten kuljetus-, maanrakennus- ja metsäalan uutisten pariin. Aloitetaan maanrakennusalan hyvät uutiset murskatyömaalta Pohjanmaalta. Rotaattorin miehet painaa menemään ympäri Suomea. Me ollaan täällä Kurikassa tuulivoimalla työmaalla läheisyydessä ja täällä on Metson murskat. Moro Nieminen. No terve, terve. Täällä ollaan uusien koneiden kimpussa. Luovutettiin 2 uutta konetta maanrakennushautalalle muutama viikko sitten ja nyt tultiin sitten katsoa, kuinka koneet pelaa. Siinä on koko ketju Metso. Joo, siinä on jo aikaisemmin hänen hankkima LT120 esipää ja nyt sitten muutama viikko sitten tehtiin kaupat tuommoisesta kuin LT220 GP esiseulallinen, mikä on sinänsä uutuus, että tosiaan se hieno aines otetaan ohitte murska ja parantaa sitä murskaustehokkuutta ja saadaan se hieno aine sieltä murskasta pois, niin polttoainekulutukset ja kaikki tippuu, että se on sellainen, sanotaanko, tätä päivää, että optimaalinen polttoaine, taloudellisuus ja kuitenkin tehokas kone ja helppo kuljettaa, kun kevyt kone 38 tonnia. Ja perässä on sitten tuommoinen ST 4.83 tasoinen 84 seula ja on aika sopiva tähän pakettiin perä, sillä saa heti 3 lopputuotetta ja sopivasti seulontapinta-alaa, koska toi 220 on sen verran tehokas kone, että riippuu tietysti teristä millä ajetaan, mutta et kyllä sieltä tavaraa tulee, että saakin olla tehokas seula. Ja rotaattori hoitaa näiden myynnin, mutta totta kai myös huollon ja jälkimarkkinoinnin. Joo, eli meiltä saa kokonaisvaltaisen palvelun ja Tonin kanssa tosiaan on tehty näistä huoltosopimukset. Meidän kaverit käy huoltamassa. Toni voi tietysti kertoa sitten, mitä se on nyt pelannut nämä muutamat viikot. Että me tultiin sen tänään katsomaan. No, kysytään Tonilta saman tien. Morjes Toni, pitkästä aikaa. Siitä on jo joku aika, kun käytiin täällä samalla alueella viimeksi ja nyt on tosiaan vähän pitempää ketjua Metsoa alla. Joo, kyllä. Siinä on muutama viikko laitteita käytetty ja muutamana päivänä on vähän tehty säätöjä, mutta nyt alkaa kaikki olla iskus. Tosiaan ollaan tässä tuulivoimala-alueen läheisyydessä, niin sinnekö tavaraa menee vai minne päin? No, ne alkaa olemaan jo valmiita, mutta tässä nyt tehdään varastoista muita työmaita varten tavaraa. Minkälaista kiviainesta teillä tulee tästä nyt tällä hetkellä tai seuraavaksi, kun lähdetään katsomaan? Nyt on 032 murske tällä hetkellä menossa ja kyllä tästä kaikkia muitakin kokoja tehdään. Että laikkeita tuossa se oltiin vähän ennemmin, mutta nyt on vähän pakkassää, niin tehdään 032 tai 031. Mutta töitä tekevällä aina töitä riittää. No, näin toivotaan ja uskotaan. Eihän näitä muuten laitettaisiin. Selvä. Kiitoksia paljon. Onnittelut hyvästä hankinnasta. No niin, kiitos. Pääkaupunkiseudun rakennustyömailla hiljennyttiin joulun viettoon, mutta välipäivinä kaivukoneet olivat jälleen vauhdissa. Poikettiin Helsingissä työmaalle eläintarhan nesteen ihan tänne takapihalle. Morjes Joni. Morjes, morjes. Täällä on rinnelaturikin mukana urakoimassa, niin mikäs iso työmaa tässä on kyseessä? No, tässä on kyseessä nyt tämä Laakson yhteissairaalan rakentaminen. Iso urakka, paljon tekemistä ja toivottavasti pitkäkestoinen. Mutta näin välipäivinäkään ei ole työmaa hiljentynyt, vaan täällä vedetään ihan täyttä päivää. Sitä mä ajattelin, että sä kurvasit siihen teidän uudella liipperillä vauhdilla, niin sä et ole jäänyt koti kinkkua rääpimään. Ei tässä ole kerennyt jäädä. Että kyllä se täytyy aamuisin lähteä ja tulla tänne rakentamaan maailmaa. Mitä Rinnelaturi Oy:llä, niin minkä monen rooli teillä on tällä isolla työmaalla? No, meillä on täällä maanrakennuksella, eli maakaivuuta ja sitten perustuksia, anturan pohjia. Vähän on ollut Hannu tuossa tunneliikin kaivelemassa ja kaiken näköistä erikoista. Eli useammalla koneella ollaan läsnä? Kyllä, tällä hetkellä on tämä uusi liipperi ja sitten 2 komatsua tuolla vielä. Ja
muutaman pikkukone sitten. Ja kun mainitti tosiaan tämän uuden upean Leaperin, niin tämä on tosiaan rinnelaturille vähän niin kuin uutta väriä kalustoa. Kyllä, tämä on ensimmäinen Leaperi ja kyllä ei voi mitään muuta kuin kehua, että sopii käteen ainakin itse tykkään. Mikä sitten pyöräalustainen, niin kun ollaan näin kaupunkiolosuhteissa, niin eikö se ole niin kuin varsinainen monitoimikone? Kyllä, ja tämä on niin kuin palvelukone. Täällä palvellaan muita ja tavara liikkuu sitä mukaan ja käydään lastaamassa aina kun tarvii. Ja tämmöistä monipuolista. Ja sullakin on kokemusta monesta merkistä ja muuta, niin mikä tässä Leaperissä on näin niin kuin alkumetreistä vakuuttanut? Mitä tässä on hyvä? Ensimmäisenä tuli mieleen oikean puolen näkyvyys. Se on erittäin hyvä ja toisena heti perään niin hyvä hydrauliikka. Todella pehmeä. Eli se on niinku käyttäjän kone? Kyllä, tämä on käyttäjän kone. Mitä nyt tässä on viimeisiä tunteja, mennään tämän vuoden viimeistä perjantaita ja kohta uusi vuosi, niin meinaatko uuden vuoden aatonkin ajella täällä vai ehtiikö rakettia räiski? No kyllä sitä varmaan uuden vuoden aattona vähän katsellaan tuolla kaupunkia, ettei tulla ihan töihin silloin. Mut sitten heti niin tiistaina taas, niin urakka jatkuu. Tiistaina taas täyttä päivää tekemään. Ei muuta, kiitos Joni ja nautihan Leaperilla ajelusta. Jes, kiitos paljon. Huomio, huomio. Kun uuden vuoden raketit on ammuttu, niin kannattaa panostaa alkavan vuoden markkinointiin. Järkälemäinen Kivirock-lehti valmistuu tammikuun aikana postitettavaksi ja irtojakeluun alan liikkeisiin sekä kevään konepäiville. Yrityksenne ehtii vielä Kivirockiin mukaan ilmoituksella tai artikkelilla soittamalla 050 412 9030 tai laittamalla mailia jannejokela@ammattilehti.fi. Tervetuloa takaisin vuoden vaihteen lähetykseen. Seuraavaksi vuorossa kuljetusalan hyviä uutisia. Rahti kulkee ja pyörät pyörii niin arkena kuin juhlapyhinä. Seuraavassa tunnelmia tien päältä. Jos ei kuljetusalan ammattilaiset olisi töissä yötäpäivää juhlapyhinä, niin olisi tainnut jäädä joululahjakin jakamatta vai mitä, Andrei? No niin, kuulemma, niinhän ne aina sanotaan ja yritetään aina saada ne ajalle perillekin, kuka vaan meistä ammattilaisista. Tässä ollaan kehäkesoililla nesteellä just ennen uutta vuotta, niin mistä sä oot tullut ja mihin meet? No siis tän alkuviikon mä olin tuolla ympäri Suomea ajelin ja nyt lähdin tiistai-iltana töihin jo. Ja tänään on ollut sitten tässä kehäkiidossa, että yritetään saada mahdollisimman monta kärryä vietyä tuonne rantaan, että lähtee maailmalle Suomen vientiäkin. Saa meidänkin tuotteet saa eurooppalaisia. Se on ihan oikea. Kuinka sitten kuljetus T. Laaksonen Oy, työnantaja, niin minkämoinen toimija? Olen ainakin tyytyväinen, että isohan tämä on ja vähän yli 100 kuljettajahan meitä on tässä talossa ja vähän yli 70 ajoneuvoa, niin voin sanoa, että vissiin porukka viihtyy niin kuin minäkin. Mitäs kaikkea Laaksosen autojen kyytis kulkee? Kappale tavarasta elintarvikkeisiin ja tältä väliltä, mitä kumipyörä pystyy kuljettamaan tuollaisissa pressu kautta termovehkeissä.
Ja se on tuttu näky aina Power Truck Shows ja muissa tuunausjuhlissa, niin sä oot tota Duffia kumminkin vähän koristellutkin. No joo, siis sehän tuli periaatteessa tollasena vähän se, että siinä oli muutama lamppu oli, mutta eihän ne mikään toiminut, niin jouduttiin tossa kavereitten kanssa laittaa sitten uuteen kuosiin toi, niin sehän lähti sit käsistä tossa noin. Ainahan mut on tunnettu, että on vähän lamppuu ja vähän siistimpi peli. Kuinka sitten näissä huoltoasemakeskusteluissa, niin hollantilainen Duffy, niin saako sillä respektiä? Moni nauraa, mutta hymy huutui siinä kohtaa, kun pääsee istumaan. Että mäkin ennen nauroin tälle merkille, mutta joutui perussanani, että aika etten sanoisi, että erittäin tyytyväinen merkki. Ja eikö se ole ihan mukava auto ajaa? Oh, maantieajossa, niin kuin mä oon sanonut tuossa monellekin, että kun on kysytty näistä eri merkeistä, niin mä sanoisin, että maantieajoa ja asumiseen, niin Duffy. Ja vielä, kun siinä on valoja riittävästi. No joo, sekin, mutta... Ja lisää viihtyvyyttä, niin ulkona kyllä, kuin sisällä. Kyllä, siis että ainakin mistä mä oon just vielä tykännyt, että toi hytin koko ja kaikki nämä, miten siellä pystyy oikeasti elämään, niin se on ollut tosi mukava siihen. On tärkeitä asioita, että viihtyy tiellä ja sitten pysyy virkeänä ja veto päällä maantiellä. Kyllä, no veto saisi olla aina enempi. No kyllä tuolla sitäkin on sopivasti. Kuinka uusi vuosi, niin ehtiikö yhtään jarrutella parkki? No kyllä, saa nyt. Tänä uutena vuotena saa oikein jarruttaa perheen kanssa ja että oikein tuodaan tyttöystäväkin oikein meidän mun suun eteen, niin kuin, että meille tulee pakkasukko aina uutena vuotena, niin että joulu ja uusi vuosi samassa. Eli siinä on vähän jännitysmomenttiakin tällä kyllä kertaa. Hei, kiitos Andre sulle ja niin me nähdään viimeistään keväällä kesällä niin jossain päin Suomeen rekkafestareilla. Kyllä, siellä viimeistään ja haluan toivottaa kaikille hyvät uudet vuodet myös ja turvallisia kilometrejä ja parempaa seuraavaa vuotta. Scania Suomi keskitti Suomen vaihtoautotoiminnot erilliseen vaihtoautokeskukseen jo useampi vuosi sitten. Vaihtoautokeskus on sijainnut Helsingissä pääkauppiseudun Scania-keskuksen yhteydessä, mutta nyt joulukuussa muutettiin Kouvolaan, mistä seuraavassa raportti. Scania vaihtoautokeskus siirtyi joulukuun alussa Kouvolaan. Terve Tomi! Morjes, morjes. Minkäsmoinen projekti teillä oli siirtää vaihtoautokeskus Kouvolaan? No ei mitään, me pantiin kuriiri asialle ja siirrettiin ne tuolta Helsingistä tänne Kouvolaan, ettei se sen kummempi tänne kulkee ihan maantie. Ja nehän menee ihan pyörillä noin. Niin. Pyörillä kulkevia vehkeitä me myydään täällä, joo. Eli jatkossa tosiaan sitten Suomen Scania vaihtoautotoiminnot on keskitetty tänne Kouvolaan? Joo, meidän täällä suuri kahden hengen tiimi on täällä Kouvolan toimipisteessä. Pyöritetään tätä meidän vaihtoautoliiketoimintaa koko valtakunnan tasolla ja tietysti tuolla maakunnassa myyjiä paljon, että jos ei täältä löydy sopivaa, niin kyllä meillä näitä vaihtoautoja vielä ympäri Suomeakin vielä muillakin toimipisteillä on, mutta tänne keskittyy meidän niin kuin massat. Eli tosiaan ympäri Suomea edelleen löytyy sitten tutulta myyjiltä ja heidän kautta sitten myös täällä pihas olevat vaihdokit. Kyllä, kyllä, että jos se tosiaan sieltä Rovaniemeltäkin voi Ollilan Tommilta vaikka ostaa kuorma-auto ihan yhtä lailla kuin täältäkin. Minkäsmoinen varasto teille on joulun aikana tähän kertynyt, niin rupeeko olemaan myytävä? Kyllä meillä myytävää, että valtakunnassa meillä on vähän toista sataa autoa tällä hetkellä. Ja kyllä meillä tälläkin pihalla nyt on joku, olisiko tuossa 340 ja muutama kymmenen on vielä tuossa kulkeutumassa tänne päin. Niin kyllä meillä tavaraa on. Ja teillä on hyvä keskus, tämä Kouvolahan on uusittu hiljattain. Tämä on uusittu hiljattain ja täällä meillä oli syy oikeastaan tähän muuttoon, että meillä oli valmis iso tontti, oma tontti, ei tarvitse rakentaa mitään pihoja ja sitten meillä oli valmiit toimistotilat täällä. Päästiin Timon kanssa tähän sisäruokintaan parkista. Ja sitten Kouvolahan on sijainniltaan keskeinen paikka, että tästä on Helsinkiin reipas tunti. Ja... Tässä on Helsinkiin reipas tunti ja junalla pääsee ja tämä on ihan yhtä kaukana Helsingistä kuin Tampere, vaan vähän eri suunnassa. Kuinka nyt tässä vietetään välipäiviä, niin täällä ollaan kumminkin tiukasti työn äärellä, niin onko yhtään ollut kaupallista näin joulun ja uuden vuoden välissä vai ollaanko ihan lomilla? Ei, kyllä tuossa vielä tilauskantaa jonkun verran tälle vuodelle on, että tuossa autosihteerit laskuttaa kuumeisesti, niin saadaan varasto siivottua vielä tässä loppukuun aikana. Että ei muuta kuin tervetuloa, tässä on vielä pari tehokasta työpäivää jäljellä. Ja sitten kun on uuden vuoden raketit ammuttu, niin vaihtoautokaupoille. Minkämoista kalustoa teillä tällä hetkellä, niin mitä myyjä suosittelee, mitä kannattaa no, kysellä? Meidähän on kuule vaikka mitä. Et sanotaan, että sorakasetteja löytyy, melkein värin voi valita, umpikoriautoja, nosturiautoja, puutavara-autoja. Että kyllä mä luulen, että tuolta jokaiselle sopiva kampe löytyy pihalta. Ja onko hinnat kohdilla? On, ne on aina kohdallaan.
toi... jos ei ole, niin väännetään kohdalle. Joo, sehän on sitä kaupan teon. Se on kaupan teon suola. se on justiin näin. Kuinka sitten, niin vaikka tosiaan täällä välipäivänä työn äärellä, niin onko yhtään jouluna ehtinyt, niin vaihtoauto, kauppias, huilia? Joo, on sitä vähän porsasta syöty tuossa. On maattu seljällä ja syljeskelty kattoon välillä. Eli nyt on sitten niin vanttuut täynnä virtaa ensi vuoteen. Joo, nyt alkaa olemaan hiet. Pyyhitään tuossa viikonloppuna ja sitten alkaa uusi vuosi ja uudet kujet. Ja ei muuta kuin vauhtia kauppaan, niin tänne kannattaa tulla kauempaakin kattoon. Ja netistähän teidän vaihtoautovalikoima löytyy sitten kokonaan. Kyllä, sieltä löytyy meidän kalusto ja koko ajan tulee uutta lisää ja vanha poistuu. Ei muuta kuin tervetuloa kaupoille. Koneurakoinnissa tarvitaan tehtävään varusteltuja huoltoautoja ja niitä valmistetaan Närpiössä. Hyviä uutisia on saapunut Pohjanmaalle ja Närpiöön. Me ollaan täällä Nekillä, jossa jatkuvasti tulee uusia päällirakenteita ja huoltoautoja ulos. Kalle, tässä on taustalla huoltoauto, joka menee ilmeisesti maanrakennuspuolelle. Kyllä. Se on meillä. Tehdään tällä hetkellä sarjaa Volvo CE:lle ja tämä on nyt toinen, mikä on työn alla. Te teette tosiaan niin kuin alusta asti, että teille tulee pelkästään runko ja sit siihen rakennetaan päälle sitten korit ja sisällä. Kyllä, juurikin näin, että runko tulee meille tehtaalta suoraan ja siihen rakennetaan apurunko tuonne. Alihankkeelta tulee apurunko ja sen päälle sitten rakennetaan kori. Kori kokonaisuudessaan ja varustellaan se loppuun asti ja täältä se lähtee sitten asiakkaalle suoraan. Ja tämähän kuuluu siihen Fixer-sarjaan. Kyllä, juurikin tämä. Tämä on Fixer-sarja. Ja automerkistä ei oikeastaan ole väliä, että teette kaikille merkeille näitä, että merkistä riippumatta niin pystytään tekemään. Kyllä. Kaikilla alustoille tehdään, että ei olla merkkisidonnaisia. Tässä taustalla on juuri, niin kuin sanoit, Volvo CE:lle menossa tällainen isompi kuorma-automallinen huoltoauto, niin täällä on aika selkeästi, mitä me ollaan messuilla aikaisemminkin nähty, niin tutun näköistä tavaraa ja siellä on öljypaarit ja kaikki valmiina nostureista lähtien, niin tämä on aika, sanotaan, täysin valmis malli heti, kun tämä tästä ovesta saadaan ulos. Kyllä. Joo, näitä on tehty useampi tällaisella sisällöllä, että siellä on juurikin on öljypaarisysteemit ja hyllyjärjestelmät ja on, tässä autossa on dynasetti tuolla sieltä saa virtaa ja tämä on ollut tosiaan sellainen aika vakio konsepti, mitä ollaan tällä hetkellä tehty tämän koko luokan autoihin. Tosiaan vakio konsepti, mutta kaikki autothan tehdään räätälöitynä, eli asiakas saa sellaisen kuin itse haluaa, eli voidaan laittaa öljypaarit kummalle puolelle tahansa ilmeisesti ja hyllyt siihen järjestykseen, mitä asiakas haluaa. Kyllä, juurikin näitä. Tehdään asiakasräätälöintinä nämä ja asiakkaan toiveiden mukaan, että mitä ikinäkään sinne sisältöön tarvii, niin sen mukaan tehdään. Fixer on useamman vuoden jo niin ollut brändinä teillä. Mitenkä se on otettu markkinoilla vastaan? On ollut tullut positiivista palautetta ja hyvin ottanut käyttäjät vastaan, että on ollut haluttu tuote. Ja nyt tosiaan taustalla on kuorma-autopohjainen, mutta vuosi on vaihtumassa, niin onko mitään uutta luvassa ensi vuodelle? Meillä on tarkoituksena on laajentaa tätä meidän repertuaaria, että sinne on suunnitteilla on pienemmän koko luokan autoihin, muun muassa peltipakettiautoihin. Ollaan rakentamassa tällaista samanlaista konseptia tietysti auton mahdollisuuksien mukaan, mutta on suunnitteluasteella on uutta tulossa. Eli huoltoautoja saadaan tulevaisuudessa toivottavasti Nekin puolesta myös kaikissa kokoluokissa, eli pakettiautoista kuorma-autoon. Kyllä, juurikin näin. Ja vuosi vaihtuu vuoteen 2024, niin minkälaiset odotukset teillä tällä Närpiön suunnalla on tulevalle vuodelle? Tällä hetkellä näyttää tulevaisuus meidän osalta ihan hyvältä. Kiinnostusta on ollut ajoista huolimatta näihin autoihin, että toivon mukaan ensi vuosi jatkuu samanlaisena kuin tämä vuosi. Selvä. Kiitoksia paljon, Kalle. Kiitoksia. Joulun välipäivinä eletään rauhallista aikaa, mutta toki kuorma-autokauppaakin tehdään. Käydään katsomassa, löytyykö Kehä Kolmoselta myyjiä passista vai olivatko kaikki jo uuden vuoden juhlatunnelmissa. Pääkaupunkiseudulla on melko rauhallista näin välipäivinä, mutta kurvattiin Volvolle Kehä Kolmoselle ja
täällä on ainakin vaihtoautomyyjät paikalla. Morjes Kai. Morjesta, morjesta. Te olette ihan tosiaan asiakkaita, odottelette täällä, niin välipäiväkin. Kyllä. Ei muuta kuin vuoden viimeisille kaupoille vaan. Onko niin jo kinkun syönnistä asiakkaat ehtinyt yhtään käymään? On. Puhelimet on soinut kyllä. Se on ihan positiivista kuulla. Mitäs vaihtoautomarkkina muuten nyt, kun muutaman tuntien päästä tai päivän päästä vaihtuu vuosi, niin millä fiiliksillä lähdetään 2024? Oikein hyvällä fiiliksellä, että ei muuta kuin kauppaa vaan. Mitäs viime ajat, niin onko teiltä löytynyt vaihdokkeja? On. Nyt on kyllä ollut, on ollut tiehoitoautoa ja on konttiautoa ja koukkuautoa ja kaikkea löytyy. Ja ne ei ole silti jäänyt niin kuin pihalle seisoon, että siellä on kiertoakin? On. Kyllä. Mitäs tällä hetkellä, niin minkämoisia vaihdokkeja tämä vuodenvaihde, niin mitä on kyselty? Kyllä se niin kuin kaikki vaihtolava-autot ja tämmöiset, ne liikkuu kyllä. Että ja siellä on monikäyttöiset ratkaisut? Joo, kyllä. Ja sitten Volvolta niitä löytyy ympäri Suomea ja Vantaalla, kun ajaa tosiaan kehää, niin kannattaa käydä välipäivä kahveilla tai heti uuden vuoden, niin teillä täällä niin juttelee uusista investoinneista. Näin on. Nämä oli hei positiivisia uutisia, ei muuta kuin hei hyvää uutta vuotta tänne. Jep, kiitos. Täydellisesti uudistuneen Ford Transit Customin Eco Blue dieselmallien ensimmäiset autot saapuivat Suomeen. Toimittaja Tero kävi tutustumassa uutuuteen. Tultiin tähän Vantaalle Koivuhakaa Fordin huoltokoululle ja tässä meillä on pihalla ihan uusi Ford Transit Custom. Nyt on ihan perinteinen etuveto Trend-malli, mutta sisällä tuolla nelivetoversiokin tai AVD:stä puhutaan, mutta lähdetään pikku koajalle, mutta sitä ennen käydään kysyä tuosta Carsonin Karilta, että mistä tässä nyt oikein kysymys uuden Transitin kohdalla. Mitäs kaikkea meillä nyt on tullut uutta? No nyt meillä on tullut uutta aika paljon, että autohan on alusta asti ihan kokonaan uusiksi suunniteltu, että ne kenelle vanha Transit Custom tai edellinen Transit Custom oli tuttu, niin kaikki on laitettu uusiksi, mutta auto on silti tuttu ja turvallinen. Mutta isoimpina uudistuksina on, että nyt meillä on AVD-neliveto automaattivaihteisena saatavilla ja sen lisäksi plug-in hybridi ja täyssähkö. Aika mielenkiintoisia oli hinnoittelu varsinkin plugarien suhteen, eli nyt alkaa tuonne henkilökuljetuspuolellekin niin Fordi nostamaan päätä entisestä. Joo, henkilökuljetuspuolellahan tämän koko luokan autot on aina kärsineet siitä autoverotuksen rajuudesta, mutta toi sähköistetyt voimalinjat niin muuttaa sitä pelikenttää ihan merkittävästi, eli sieltä päästään liipasemaan parikymmentä tonnia heti hinnasta pois sen autoveron pienentymisen myötä, niin avaa ihan eri tavalla niin kuin normikuluttajan ulottuville myöskin niin kuin tämän koko luokan autot. Eli ruvetaan jo pääsemään siihenkin ajatusmaailmaan, mitä esimerkiksi sähkömalleista EAN kanssa on ollut, että on saatu yksi penkkirivi siihen taakse lisää, ja tässähän tulee jo teille sitten multicab-versio jo tehtaakin puolesta. Tulee multicab-versio jo, jossa on yhdistetty niin kuin osittain täyspitkä kuormatila ja sitten kuitenkin niin kuin viiden hengen auto, eli toisen rivin penkit, niin nimenomaan sähköistetyllä, eli joko plug-in hybridinä tai täyssähkönä, niin hyvinkin kilpailukykyinen hinta tuotteella. Näyttää olevan lattia vähän alempana kuin aikaisemmin ja pelkästään positiivisesti tuolta kuormatilan puolelta. Nimenomaan joo, kuormatilan lattia on alempana kuin aikaisemmin, eli helpottaa sitä lastaamista ja purkaamista. Auton kokonaiskorkeus on myöskin niin kuin saatu tiputettua alle 2 metrin, eli mahdollistaa ihan eri tavalla sitten parkkihallien saatavuuden ja näin poispäin. Ja auton mitoista muuten, niin etuakselia on siirretty vähän eteenpäin, jolloin saadaan ohjaamon profiili muutettua kuljettajaystävällisemmäksi ja avarammaksi. Ohjaamossa on muutenkin panostettu tosi paljon siihen tilan käyttöön ja läpikuljettavuuteen, eli esimerkiksi jakelua, jossa kuljettaja pystyy helposti kulkemaan kummalta puolelta tahansa kuskin pukille. Ja vielä jos voimalinjat käydään nopeasti läpi, dieselivaihtoehdot sulla löytyy? Dieselinä löytyy manuaalivaihteinen etuveto, automaattivaihteinen etuveto ja automaattivaihteinen neliveto. Siellä on alkaimalli 110 heppainen manuaali, sitten automaattit saatavilla 136 ja 170 heppaa ja nelivedot myös 136 ja 170 heppaa. Ja sitten on siellä välissä vielä 150 manuaali, jos kaipaa sinne pikkusen lisätehoa. Eli vaihtoehtoja löytyy ja tietysti tässä kattokorkeuttakin näin tuota sun listaa, niin H2 on luvassa sitten jossain kohtaa vuoden päästä 1,5. Joo, se menee sitten vuoden 2024 asioiksi, eli todennäköisesti loppuvuodesta 2024 ruvetaan saamaan myös H2-kattokorkeudella autoja, että siellä on muutamia asioita, mitä valitettavasti joudumme vielä vähän odottaa. Muun muassa henkilökuljetuspuolella niin täyssähköiset menee vielä ensi vuodelle, mutta muuten alkaa jo hinnastoissa olla saatavilla ja liikkeestä voi tilauksia tehdä.
No me puhutaan näistä ja Plugerin voimalinjoista, kun niitä alkaa tulee maahan. Nyt lähdetään ajaa dieselille. No niin, hyvä matka. No niin, kiitos Karri. Tosiaan tervetuloa tänne. Otetaan pika tyypit tämmöistä Transit Custom Trendistä. Ja tämähän on nyt se hieno talkaimalli, mutta varsin kattavat varusteet. Tässähän vakiona jo 13 tuuman kosketusnäyttö ja suomenkielinen Sync 4 ja 5G-modeemit ja automaatti-ilmastoinnit, automaatti-lasinpyyhkiät, LED-ajovaloon, kaukovalot, avaimet on käynnistys ja liikennemerkkien tunnistukset, peruutuskamerat ja kaistalapitoavustimet ja törmäyksenestoavustimet ynnä muut löytyy jo vakiokattauksesta, eli aivan äärimmäisen hyvät järjestelmät. Sisältähän tämä on varsin toimiva paketti. Täällä on hyvin säilytystilaa, miellyttävä istuu. Istuosat voisi olla toki vähän pidemmät, mutta tässä on nyt sitten tuon kasvaneen jalkatilan takia saatu hyvin polvitilaa tässä myös keskipenkillä ja apparin puolella oleville. Ja täältähän näkee ihan asiallisesti uloskin. Sivupeilit voisi olla pykälää isommat, mutta tässä täytyy jotain joustoja tehdä varmaan tämä aerodynamiikan ja ulkomuodon suhteen. Tuulilasi on lämmitettävä ja niin ohjauspyöräkin. Eli positiivisia asioita löytyy tässä autossa. Jos mennään tämän tavaratilan puolelle katsellaan, niin täällähän on oikeinkin avaraa, perinteinen lähes suorakaiteen muotoinen kuormatila. Pyörät, kotelot on saatu tuonne hyvin upoteltua tuonne alustaa, eli kohtuu hyvin saa tänne hyödynnettyä koko tavaratilan pituuden. Tuolla on lastausluukku tuolla etuseinässä, sillä saadaan sinne vähän sitten pidempää kamaa, semmoisen 40 senttiä lisäpituutta. Ja alustaa katsotaan, niin siellä on täysin uusi takajousitus, erillistuettu, ja mennään siitä eteenpäin, niin edessä on MacPersonit ja uusi etuakselisto kokonaan sekin. Ajossahan tämmöinen transitti oikein passeli tämmöisellä pikaisella testillä, niin tuo momentin muutin vaihteisto toimii hyvin. Ennenhän oli 6 vaihteja, nyt on 8 pykäläinen aski ja vaihdevipu on saatu tuohon saksalaisvalmistajan tyyliin nyt tuonne ratin oikealle puolelle. Ja se on nyt tämä oikeastaan alaa yhdistävä standardi, että se on tuosta kaukoliikenneautoista tullut myös tänne pakettiautoihin ja henkilöautoissa tietysti myös tänne pakettiautoihin. Eli aletaan olemaan jonkunlainen standardi saatu siihen aikaan. Jos tuohon 13 tuuman näyttöön mennään, niin siinä olisi tietysti kaivannut vähän ehkä vielä manuaalisia kytkimiä noille lämmityksen säädöille ja ilmastoinnille, mutta ne nyt tehdään tuosta kosketuspaneelin kautta. Ja uutta on myös se, että päällirakennevalmius löytyy tuosta kosketuspaneelista, eli se pystyt sitten kytkemään näitä erilaisia päällirakenteita, valoja, kylmäkoneita ja muita, niin tuonne järjestelmään se onnistuu Fordin puolelta. Toki he sanoivat, että tähän saa sitten vielä omat kytkinpaneet laittaa, jos ei heidän kanssa halua yhteistyötä tämän paneelin kanssa tehdä. Jos katsotaan ulkoisesti, niin kokonaiskorkeushan tuossa jää tuonne alle 2 metriä ja lattiaan tuo kuormatilan puolella 10 senttiä entistä alempana ja maavara on tietysti tippunut sitten noin sentillä, eli se on nyt 15 senttiä. Ja sitten kun akseliväli on kasvanut se 18-20 senttiin, niin sehän tarkoittaa, että sitten maavara kanssa tulee ehkä joissain ylityksissä ja muualla vähän hankaluuksia. Siinä oikeastaan meillä uusi Transit Custom ensimmäisesti pienessä paketissa, niin palataan sitten myöhemmin vähän varsinaisen ajon merkeissä asiaa tarkemmin. Kuljetusalalla oli niin vauhdikasta menoa, että jarrutellaan hetkeksi mainostauolle. Moi taas täältä uutisstudiosta, ja vaikka vuosi lähenee loppua, niin hyvät uutiset eivät lopu koskaan. Seuraavaksi on vuorossa metsäalan kuulumisia. Nyt kun on saatu talviset kelit, niin metsäkoneet ovat täydessä työn touhussa. Seuraavaksi käymme Parikkalassa, missä saha soi iloisesti myös välipäivinä. Saavuttiin metsänkorjuu Pulkkisen hakkuutyömaalle Parikkalan kulmille. Morjes Seppo. Morjesta Janne. Kuinkas välipäivät, niin teillä on täys vauhti päällä. No, suurin piirtein täys vauhti päällä. Tämä talvi tekee kyllä korjuun kysynnästä aika hyvää. Ja metsänkorjuu Pulkkinen pitää kotipaikkaansa Putikossa, Savonlinnan kupeessa. Punkaharun vanhassa pitäisi. Minkäsmoisella kalustolla te metsässä tänä päivänä operoitte? 4 motolla vielä ajokoneella ja niistä on suuri osa DR:llä yksi poissa. Ja tänään satuttiin tänne sitten niin Skorpionin vierelle katsoa, kuinka homma hoituu. Kyllä, ollaan vielä avohakkuun.
Kuinka täällä on koneet välipäivätkin töissä, niin talvi mennään varmaan sitten ihan hyvää tahtia. Joo, kyllä talvikorjuuta aina riittää. Ja kyllä puun kysyntäkin on nyt vähän parantunut syksystä. Syksykin oli kyllä aika hyvää. Ja se mikä teillä on täällä uutta, niin te olette vuoden verran kokeillut suomalaista uutta ympäristöystävällistä ja biohajoavaa teräketjuvoiteluainetta, eli Lube Eniä, minkä valmistaa tuo Envioni Kouvolassa. Kyllä, tässä koneessa nimenomaan on kokeiltu sitä. Ja kyseessä on synteettinen tislattu glyserooli, eli ei mineraaliöljy, niin millä lailla se eroaa perinteisestä voiteluöljystä? No sitähän ei välttämättä voi sekoittua perinteiseen, se varmaan reagoi, mutta käytön kannalta se on hyvin yksinkertaista, että kulutus on pientä. Ja minun mielestä siinä ei ole oikeastaan muuta eroa kuin se ainesosa, että ihan samalla tavalla kaavetaan teräöljysäiliö ja pumppua. Mutta se on voitu tiputtaa se käytön määrä, niin kolmasosaan suurin piirtein normaali mineraaliteräöljystä. Se on ihan merkittävä säästö. Se on merkittävä, kuitenkaan tämä ei hinnaltaan ole kolminkertainen, että huomattavasti tulee siinä säästö. Ja ympäristö kiittää, kun se on tosiaan ympäristöystävällinen, biohajoava ja täysin myrkytön, niin se ei luontoa rasita. Kyllä, ja siinä on vielä yksi lisäominaisuus, että se liukenee veteen, niin se ei sotke laseja. Niin, että kone pysyy puhtaan. Kuinka sitten, kun laippa laulaa tuolla, niin kuinka laippa ja teräketju kuluu, niin kuinka se reagoi siihen? No, ainakin oma kokemus on, että ei ainakaan lisäännyt, että merkittävästi minun mielestä vähenee laippakulu. Teräketjukulussahan tietysti on muitakin tekijöitä, mutta ei teräketjutkaan kulu sen enempää. Eli tosiaan voi sanoa, että on kotimainen viisas, innovatiivinen uusi kemikaalituote. Kyllä, vaikuttaa siltä ja kyllä uskon siihen, että jatkossa tullaan enemmän ja enemmän käyttämään. Toistaiseksi vielä on käytetty noita omia mineraaliöljyjä, mitä on kerätty. Envioni tunnetaan erityisesti merkintäväreistä, eli pölliväreistä, niin oletteko te niitä käyttäneet? On jo varmaan yli 15 vuotta. Eli tosiaan, niin Kouvolassa tulee laatua. Kyllä, ja laadun takeena on kyllä ollut yhden ainoan kerran värimerkkausaineiden kanssa ollut ongelmia, ja heti korvattiin kyllä se kerää. Että homma pelaa siellä. Kyllä on pelannut, on tykännyt. Ja nyt tosiaan, kun talvi jatkuu talvisena, niin täällä on lunta joka paikassa, mutta onko mettän pohjat jääs vai onko se ihan pehmeä alta? No, monessa paikassa se on ihan märkä. Mutta tietysti myö operoidaan aika paljon semmoisia kovia maita. Tässäkin tämähän on ihan kesäkorjuukelpoinen lehmikko. Eli tosiaan niissä on sitten aina hyvät olosuhteet. No ei ihan aina, mutta kyllä paljon on niitä hyviä olosuhteita. On kieltämättä suokohteitakin, joita tehdään nyt talvella. Ja nyt tosiaan sitten näyttää, että talvi mennään ihan täyttämättä. Kyllä, kyllä. Kevät on sitten arvotus, ei aina tiedä näistä metsäteollisuuden suhdanteista, mutta uskoahan pitää tulevaisuuteen. No, mutta sitten keväällä taas aurinko paistaa, linnut laulaa ja kukat kukkii, niin hyvää aikaa kohti mennään. Kyllä, se on mukava, kun lumet lähtee. Kiitos Seppo. Tynkkysen Seppo on kokenut motomies. Mitäs niin tuo Lubeenin voiteluaine, niin minkä muissa tavaraa? No, minun mielestä ainakin ihan hyvää tavaraa, että ei tarvi niin paljon polkea sitä tuonne laivalle. Eli siinä säästää jo kannujen kantamisessakin mettää aikaa ja vaivaa? Kyllä, ja sitten lasien pesuussa säästää aikaa ja lasit lähtee puhtaaksi, jos sitä lasille lentää. Ja ne on muuten aika tärkeitä asioita tuolla päivittäisessä työssä. Ne on erittäin tärkeitä asioita. Ja sitten tosiaan, niin kuin Seppo tuossa totesi, niin ei ainakaan laippa ketjukulut ole karannut käsistä, vaan päinvastoin. Kyllä. Ihan huomattava ero, että kestää. Laipan runko etenkin kestää paremmin. Eli sen on huomannut ihan käytännön työssä? Kyllä, sen on huomannut. Sä oot tosiaan vuoden verran ajanut tällä uudella ketjuvoiteluaineella? Kyllä. Eli voiko melkein suositella kollegoille? Kyllä voi suositella. Hyvä, kiitos. Kiitos.
A. Ahlström on 19. joulukuuta allekirjoittanut sopimuksen, jolla se hankkii noin 85% osuuden Metsäkonepalvelu Oy:stä. Hankinta on hyvä lisä A. Ahlströmin strategisiin omistuksiin, joiden ydin muodostuu metsä- ja kuitusektorin yhtiöistä. Metsäkonepalvelu on suurin puukorjuupalveluja tarjoava toimija Suomessa. Ja sillä on strateginen jalansija Ruotsin markkinoilla. Kohta vuosi vaihtuu ja raketit paukkuu, mutta mennään ennen sitä vielä mainostauolle. Ja tervetuloa vielä hetkeksi seuraani vuoden 2023 viimeiseen lähetykseen. Suuri kiitos teille kaikille kymmenille tuhansille katsojille, jotka olette seuranneet Hyviä uutisia lähetystä jo lähes 4 vuoden ajan joka viikko Ammattilehden kanavilla. Sen ja alkavan vuoden 2024 kunniaksi otetaan pieni ilotulitus. No tuohan oli todellista taidetta. Näihin juhlaviin tunnelmiin on hyvä päättää tämän vuoden viimeinen Hyviä uutisia -lähetys. Nähdään jälleen vuonna 2024 joka perjantai.